Tää on tosi hieno, kun kuvaa tämmösen videon, missä bussi tulee tuohon. Nyt mennään uimaan. Tänne tää bussi menee keskustaan, mutta... Tänne ollaan menossa, jos on tuolla takana, se on se järvi. Ai hullu. Tuolla on lunta tuolla uipulla. Tätä tää näyttää tää keskusta. Pikku kylä. Joo. Ollaan kävelemässä tänne vuoren huipulle. Tai se ei nyt vuoren huipulle, mutta tonne uimaan, missä on se lampi. Täällä kävellään. Ihan sikaratsasta. On vähän joo. Mutta... Täällä on yksi polvirikko ja muutakin niin. huonokuntoisten tiimi. Niin. Mutta ainakin maisemat on komiat. Että... Niin. Sanotaanko näin, että hitaasti, mutta varmasti. Kyllä sitä sit joskus perillä. Niinpä. Ja sit pääsee uimaan. Niin. Vaikka pidellen polvesta. Joo, sit pääsee uimaan. Kyllä hölli. Vuori. Niin kato. Tää on muuten sellainen, että Suomessa ei olisi ihan laillinen tää. Ei. Semmosia mustia palkkoja. Minä en tiedä, pitääkö tässä sanoa jostain muuta kuin, että vesi on kylmä. Todella. Niin, linnunmaito. Ei tässä muuta. Joo. No nyt mä otan pari kuvaa. No niin, nyt on uitu. Tultiin tänne kahvilaan. Ostettiin jäätelöt. Joo, todella kalliit. 4,50 ja vesi 5,50. Eikö toi oli 4 euroa. 4 frangia. Tuo jäätelö. Vesi on 5,50. Joo, eli 9,50 jätskiä vesi. Joku voisi sanoa, että hintasta. Me sanotaan, että ei ole rahasta kiinni. On rahasta kiinni. Ai jaa, no kuitenkin. Oli todella hieno, noin lähti sinne vesiputoukselle. Joo, ja jos Viivi muistaa, niin saatte kohta videota, miltä se näyttää se vesiputous. Joo, eikä tässä muuta. Lähdetään hissillä takaisin tonne alas. Ja sitten varmaan vapaa pelaillaan korttia. Ei tässä muuta. No niin, no nyt me olemme täällä vesiputouksella ja me käytiin suihkussa tuolla. Oli aika hauskaa. Jee. Tuli vaan, siellä on lehmä tiellä. Viivi, siellä on lehmä tiellä. Viivi, moro. Lehmä. Mä menen silittää. Lehmä. Tuli vaan. Lehmä. Jee. Jee, mennään tämmöseen. Ei saa, no en kuule. Hyvä Viivi! Jee! No selit. Mitäs mä nyt tässä selittäisin? Me oltiin äsken tossa radalla, oli tosi hauskaa. Nyt me ollaan menossa takaisinpäin. Joo. Hyvä. Kyllä. Hito kova. Joo. On hieno. Joo. Ja hei, maisemat oli kyllä aika mahtavat. Kyllä maailma on tosi kovaa. Joo. Aika eeppistä. Tuolla me asutaan jossain tuolla. No ei se näy kyllä tänne. Ei niin. Ai ei vai? Tuossa on vaan toi kylä. Niin, jossain tuolla. Onko se tuolla niinku tossa takana? Se on vähän tuosta jokea seuraas, missä se joki. En mä näe sitä. Tuolla on lumihuippu ja toi siisti. Tosi siisti. Tuossa on puita. Vähän helpompaa mennä alaspäin kuin ylös. On vähän. Vähän tällä on jo. Joo, nyt pelataan kusetusta. Joo.
Se oli kyllä aika paljon. Hito on hyvät kortit näillä kusetetaan voitto. Mut täällähän on UV. Tää palo. Mä paloin. Mä en. Etkä. Eipä pistä, käännäpä kamera kuule. Ei se käynyt Niin tuolle. ei niin. Ja Haha. kato käsivarsias. En kato. Joo, mä voitan tän pelin. Ja kato hitto joka paikkaan. En Ihan kato. palannut. En oo. Meitsi ei. Let's mennään. Tää rivi. Joo. Iltanuotiolle ollaan menossa tosi edustavassa kunnossa. On väiskejä päässä ja on partiopaitaa. Ja joo, nyt on... Käännäpä kameraa, niin. Ei käännetä kameraa ollenkaan. Otto, täällä takana on meidän edustus, tää oikea scouttien edustus. Että me kenellä ei oo mitään partiopaitaa. Ja kato kuvan vielä ittees. En mä tässä Kuva. En kuva. No niin, let's mennään. Hito kovaa. Tava täällä. We have people from Norway! Give it up! Naulinen Norri. Hyvä. We have people from Italy! Yes, very Finnish song nyt. Nyt tulee tosi traditional song. No niin. Yes. Kajotaan tähän hetkeen, kajotaan. Mieles tallella on. Mieles tallella on. Mieles tallella on. Aina. Partio mieles tallella on. Partio mieles tallella on. Partio mieles tallella on. Tallella on aina. Meillä partiomieli tallella on. Partiomieli tallella on. Meillä partiomieli tallella on. Aina on tallella on aina. Thank you very much. Get loose! Yeah, look. Get funky! Get funky. Get down to the beat! Get down to the beach. Get your whole body moving! Get your whole body moving. Starting with the feet! Starting with the feet. Oh, the feet! Oh, And the knees! and the knees. And the hips! And the hips. And the shoulders! And the shoulders. And the arms! And the arms. And the head! And the head. And the everything! And Get loose! get loose. Get funky! Get funky. Get down to the beat! Get down to the beach. Get loose! Get loose. Thank you very much! Ei, hyvä. Singing out my song. Directing traffic, one way only, please. Directing traffic, one way only, please. If I was Johnny Thunderstruck, that's another scene. If I was Johnny Thunderstruck, a gym instructor I would be. Singing out my song. Up, down, now I touch my toes. Up, down, now I touch my toes. Directing traffic, one way only, please. Directing traffic, one way only, please. If I was not in Thunderstruck, that's another be. If I was Joo, en kuvaa kyllä tätä kotona. Tämmöstä jatkuu sitten joo. I would be. Yeah. Aku vain.
A statue I would be. Niin, kuvaappa nyt siellä loppuu kohta metsä. Hyvä, että ollaan kuvaamaan. A scout I'll always be. Tää kuva kuulemma tässä videossa. Minun vai?